Turun eläinsairaala tarjoaa laadukkaita eläinlääkärin palveluita lemmikillesi. Olemme akuutti vastaanottoon erikoistunut klinikka, joka tarjoaa myös perusterveyspalveluja ajanvarauksella. Henkilökunnallamme on vuosien kokemus akuutti potilaiden hoidosta. Eläinlääkäreitämme sekä hoitajiamme olet saattanut tavata aiemmin esimerkiksi Turun alueen pieneläinpäivystyksessä. Akuutti potilaiden hoidon laatuun olemme panostaneet muun muassa rakentamalla sisäänkäynnin läheisyyteen traumahuoneen, joka on varustettu asianmukaisin laittein. Odotus- ja vastaanottotilojen suunnittelussa on huomioitu asiakkaidemme viihtyvyys poistamalla erilaisia eläimiin vaikuttavia stressitekijöitä, jotta lemmikkisi tulisi mielellään vastaanotollemme toisenkin kerran. Kaipasitpa lemmikillesi sitten rokotusta tai akuutti hoitoa, olet lämpimästi tervetullut Turun eläinsairaalaan. Lue lisää turuneläinsairaala.fi.